Oi mansikkapoika, tää nyt Juuso keskity. Joo. Oi, mistä suunnasta se tulee oikein? Ostuko? Vai minä? Minä. Vai minä? Minä. Katsoks tupasin takaa? Ei. Ja. Näin. Missä on? Hei, missä sä oot? Ota. Missä sä oot? Et istu paljon. Tossa! Se on tänne se mäki oli. Se meni jo tässä. Ei tapa se. Sitä. Tupaan tossa. Mutta sitten jatkaa. Kumpi voitti? Älä, kumpi voittaa, tupa voitti! Vittu. No hitto. Hävi, tupa voitti. Ei. Noin, siinä on hyvä kuvaus. Hyvä, eikö se ole hauskaa, Juuso? Mutta mennään aikaan. Tupa tappaa sut jo. Älä aina. Paitsi nyt ei tapa. Joo, älä ammu mua tolla, Jouko. Okei. Muista, mulla on... Ota, puton tää. Ei, ei, sitten se. Mä oikeesti mä latasin. Mä vaan ammustelen pistoolilla. Oliko se edes? No oliko nyt mä vaan... Sitten vaan, tupa vaan, mä loppu. Läski. Kuoli. Se oli kenellä mä vaan... No ammutaan toi... Mä vaan ammutaan toi tästä pistoolilla. Hei, kato mihin se tupa menee. Kato mihin se tupa menee. Se Menee lentokoneeseen. Mä oon vähän piilosen tästä. No joo, mikä headshot. Ketä on mun maa? No joo, mä yhdellä osuvalla. Mä vaan tulin tuolta. Kuuntele, tästä ei kuulu mitään teis, mamma. Ei kuulu mitään. Jos kuuluu. Kohta me mennään varmaan kohta partyyn. Ehkä. Se on taas seuraava video, koska... Hei, mihin se tupa menee? Kato taas. Lentokoneeseen. Seuraava tupa. Känkkäriin. Ja missä se kämpii? Hei, kato mihin päin se kattoo. Kato! Tonne. Ei kun kato sun taakse. No. Hei, stupa meni. Mä katsoin. Mitäs tupa on? Mä olin jo lentokoneessa pohjassa. Minä se lentokoneen sisällä. No joo, mikä headshot. Se on oikeesti ne... Otetaanko 5 minuutista poikki? Kato mun tappo. Kato! Aika nätti. Siinä on sulle tuo opetus siinä alkuustaan. Mä tapain teidät molemmat, arvo millään. Predatorilla! Joo, mä... No kato! Kato mikä mulla on! Joo. Muovilla kyllä pystyis käyttämään. Tidit. Ei! Mene joo. 5 sekkaa. 2 sekkaa. Jes, 1 sekka vielä. Noin, sitten. Mov in Stupa kuoli. En kuollut. Kiitti kun kerroit, että se on Stupa kertoo, että se on lentokoneessa. Niin, ja sit kun mä kuolen, niin mä oon Pekari. Mulla ei mitään pelkoa, mä oon pelannut. Eikä täällä?
Joo, mansikkapoika täällä ja se on näkemi.